Heipsuli. Mä oon täällä vähän tämmöisissä ihme Warrior Woman asussa, kun mä oon lähes tänään Halloween naamiaisjutskiin ja ajattelin, että mä laitan tässä ehkä samalla pohjaa, kun mä höpöttelen teille ja tällä kertaa teen ihanaisen ASMR-idan toivoman aiheen. Nimittäin hänellä oli tosi hyvä ja avaava keskustelun avaus tuolla omassa ASMR-sivustollansa ASMR-ida. Ja mä linkkaan sen tuohon alas, niin pääsette katsomaan, että mitä hän siellä höpöttelee. Ja hän toivoi, että mä ottaisin tähän kantaa. Ja tosi mielelläni otan. Puhutaan siis sellaisesta asiasta kuin, että minkälainen niin kun deittikulttuuri nykyään on ja minkälainen tavallaan ihmisillä on tapa lähestyä sosiaalisessa mediassa ihmisiä. Ja miltä se tuntuu esimerkiksi kun ihmiset lähestyy ASMR-sivustolla sua, joka ei ole deittisivusto. Ja minkälaisia kommentteja siellä tulee, niin mä vähän puhuskelen tästä aiheesta. Karvakin on kattokas vähän vinossa. Karpolla on asialakki on vinossa. Tää aihe on nimittäin sellainen, että mä saan jatkuvasti tätä itsekin tää tietynlaista niin kuin palautetta. Ja mulla on aika paksu kuori. Mä oon 44. Mua ei paljon haittaa, jos joku mulle jotain ulkonäöstä kommentoi. Hyvää, pahaa tai mitä tahansa. Ja mä saan jonkin verran myös lokaa siitä, että mä oon aika suora. Ja koska mä esimerkiksi puhun OnlyFansista ja sen tekemisestä, niin siitä tulee niinku tavallaan automaattioletus, että mulle saa niinku lähettää minkälaisia viestejä vaan. Ja se ei pidä paikkaa. Mutta Ida on tosiaan alle 30-vuotias ASMR-tekijä, tekee ihanaa sisältöä, on yksi mun suosikkitekijöistä ja mä kuuntelen häntä tosi usein ja hän onkin ihanan aktiivinen. Ja hän kritisoi sitä kommenttimäärää, mitä niin kuin hän saa esimerkiksi ASMR-videoilla. Et tosi paljon kommentoidaan esimerkiksi, niin kuin miehet kommentoi ulkonäköä, ASMR-tekijöiden ulkonäköä. Että se on se, että ootpa nätti ja onpa sulla jotenkin ihana tuo ja tuo. Ja mä ymmärrän, että moni tarkoittaa tällä niin kuin hyvää, eikä ajattele sitä sillä lailla, että minäpä tässä kehuskelen ja seuraavaksi laitan, tai jos laidaan sut DM:ään ja pyydän sua ulos, niin, mutta silti se saattaa niin kuin jossain vaiheessa vähän niin kuin ottaa päästä. Et Ida ei tee tätä, eikä todella moni ASMR-tyyppi tee tätä sen takia, että ihmiset vois jollain tavalla niin kuin käyttää tätä jotenkin seksuaalisperäisiin tarkoituksiinsa. Ja ASMR-yhteisössä me paljon puhutaan keskenämme ja meillä on niin kuin tavallaan erilaisia kanavia keskustella, että mikä on ok ja mikä ei. Ja aina kun tulee uusia tekijöitä, niin toivon, että he ihan tosi rohkeasti ottavat vanhempiin kollegoihinsa yhteyttä ja kysyvät niin kuin kysymyksiä, jos siltä tuntuu. Koska tosi moni seksuaalisoi tätä ASMR:ää ja tekijät pääsääntöisesti kukaan eivät tee sitä sen takia, että haluaisivat jonkun sitä ihmisen siellä vetkuttelevan munansa edestakaisin. Sillä on omat alustansa. Ja tuntuu hassulta, että sit saattaa mä saan aika paljon jotain semmoisia kommentteja, että ai että oli niin ihana tulla tällä videolla. Ja mä ymmärrän, että tästä saattaa tulla sellainen fiba, että kun mä tässä kuiskailen ja fiilistelen, että on niinku ok-alusta sellaiselle, mutta mulla on OnlyFans, tulkaa sinne runkuttelemaan, jos niinku siltä tuntuu. Ja jättäkää kollegani täysin rauhaan. Suurin osa tekijöistä ei millään tavalla niinku liitä tähän minkään muotoista seksuaalista niinku kulmaa, eikä tää ole tehty sitä varten, että täällä voisi käydä niinku lähettämässä kommenttikentissä tai inboxissa. Googlaamalla ASMR pääsee kyllä selville siitä, että mitä varten ASMR on tehty. Ja jotenkin sellainen niin kuin järjenkäyttö on sallittu, että on kiva saada positiivisia kommentteja, mutta kyllä se niin kuin naisihmisenä haistaa aika nopeasti, että jos siinä on semmoista, että oletpa sinä niin ihana ja kylläpä sinulla on niin tiukat ihanat vaatteet, niin se ei todellakaan ole ok laittaa se
ole mikään deittisivusto. Deittisivustoja on erikseen vaikka kuinka hiton monta, niin jos joku haluaa mennä etsimään itselleen deittejä, niin mitä luultavimmin ne ovat siellä deittisivustoilla. Sinne kannattaa mennä lähettämään kommentteja. Niin kuin ton suuntaisia kommentteja. Mä ymmärrän, että valkoisena heteromiehenä olet damn if you do and damn if you don't. Mutta jotenkin sitä toivoisi tekijänä ja ihmisenä niin kuin semmoista palautetta, joka jollain tavalla niin kuin, ei just olisi ulkonäkökeskeistä tai ei olisi sillä tavalla, että siinä ihastellaan vaan, että onpas sulla tiukka ihana paita päällä. Että ennemmin sitten, jos joku aihe resonoi tai jos sulla on kommentoitu johonkin tiettyyn aiheeseen tai jos sulla on toive, mitä sä haluat esittää. Ja olisi kauhean ok, että nämä toiveet ei olisi näitä fetish mining, eli niinku fetissien haravoimista. Ei se sano nyt ole haravoida, vaan mikä se mining on. Kalastelua. Eli tosi usein tulee esimerkiksi kumihanskapyyntöjä, jotka on ihan selkeästi ja suoraan fetissitoiveita. Mä ymmärrän, että monelle kumihanskat toimii myös ASMR-hengessä, mutta kun se sama ihminen pyytää joka kerta, että voisitko sä kertoa, niin kun, että miten sä oot kaivannut jotain likaista viemäriä kumihanskoilla, niin joo, silloin se on fetish mining. Edelleen OnlyFans. Tervetuloa sinne. Siellä voin pukea kumihanskat kuule päällä ja putsata meidän kylpyhuoneen viemäri ihan anytime. Come along. Ja nyt muuten tiskikone rulluttaa tuolla taustalla, mutta emme panna sen välettä. Tai sen häiritä. Ja jotenkin sitä toivoisi, varsinkin niin kuin nämä nuoremmat tekijät, niin ne on aivan siis tätä myöten täynnä sitä semmoista lilleti-lalleti, lässyn, ootpas sepä tyyppisiä kommentointeja, että vittu miehet, lopettakaa. ASMR Starsi on mun mielestä puhunut tästä myös. ASMR Starsi on kanssa ihana tekijä. Tykkään ihan kauheasti hänen videoistaan. Hän on ollut tosi super mega aktiivinen viime aikoina, mikä on ihana. ASMR Starsi ja ASMR Ida ovat myös ASMR-ystäviä, joten me puhutaan näistä paljon myös keskenään. He varmasti ovat aiheesta keskustelleet keskenään. Ja meillä on aika voimakas tuki toisiltamme tähän asiaan, että niin kun ei tarvitse olla myöskään yksin niiden kellojensa kanssa, että ASMR-ihmiset, jotka tekee ASMR-uudetkin, niin te voitte koska tahansa slaidaa inboxia ja kysellä näistä asioista, niin me kyllä mielellään vastaillaan. Että sellainen videoiden seksuaalisointi, widow, lopettakaa. Lopettakaa se. Sille on omat kanavansa, oikeesti. Ja se on se, että joku saattaa jopa lopettaa tekemästä videoita sen takia, että se tuntuu niin hankalalta se ajatus, että joku runkuttaa siellä himassa niin kuin näille videoille, mitkä ei ole millään tavalla ajateltu sitä varten, että hän voisi sieltä niin kuin munaansa pampuloida. Et, please, behave. En tiedä, saavatko miespuoliset ASMR-tekijät tällaista palautetta. Epäilen vahvasti, että siellä kukaan kävisi naispuolinen henkilö kommentoimassa, että onpa ihana video ja tulin tälle niin monta kertaa. Kertokaa, jos on väärässä. Saatan toki olla väärässäkin. Mutta enpä usko. Ja mäkin oon tehnyt tosi niin kuin laajalla skaalalla sisältöä, että mä oon tehnyt myös tämmöistä korkokenkäkoputtelumateriaalia ja sukkahipsumateriaalia ja siellä on selkeä ohjeistus, että tulkaapas sinne OnlyFansiin, jos tää nimittäin natsailee. Mä teen fetissi OnlyFansia itse, en siis kovaa pornoa, mutta juurikin näitä kumihanskoja saa siellä tulla ihastelemaan, jos siltä tuntuu. Eli kaikelle on oikea alusta, mistä sä voit lähteä niin kun jallittamaan ihmisiä. Ja jos sä haluat lähestyä jotain henkilöä sillä, että se vaikuttaa mielenkiintoiselta ja tuntuu siltä, että toi olisi tosi ihana tyyppi ja olisipa hauska tutustua ja me oltais soulmateja ja voi vitsin pimpula, niin kyllä siinä saa aika kieli keskellä suuta olla, että miten sä voit semmoisen lähestymisen hoitaa niin kuin tavallaan muulla kuin deittialustalla. Sitähän ei tiedä, mitä se toinen niin kuin ajattelee siitä, niin siinä ei kannata missään nimessä lähestyä millään lääpuhkulmalla. Joskus joku ASMR-tekijä, nyt en muista, hän oli mieshenkilö, ja hän teki tämmöisen ihan avoimen treffikutsu ASMR
ASMR-tekijä puhuu hirveästi aiheesta koko ajan, että olen sinkku tai että etsin seuraa, niin sit se voi olla niin kuin eri asia, että jos hän avoimesti sen ilmaisee, että joo, että olisipa kiva tavata joku ihminen täältä YouTuben kautta, niin sit sä voit slaidaa DM. Mutta miten sä sen lähestymisen teet, niin ole korrekti, ole kiinnostava, ole utelias. Kysy siltä toiselta ihmiseltä semmosia kysymyksiä, mitä sä voisit kysyä siltä niin kuin suoraan face to face, kun te istuisitte jossain oluella tai kahvilla. Semmonen niin kuin aito läsnäolo, aito rehellinen kommunikaatio, niin se on niin kuin mielenkiintoista. Mulle tulee aika usein miehiä baarissa semmoselle äijä kulmalla. Sinä, terve tyttö. Okei, mua ei tytötellä enää kyllä. No mutta siis sellaisella niinku ihme keulimiskulmalla. Sillä lailla, että vittu salit nousee ja mimmi kaatuu ja katapa. Se on ihan sairaan rasittava. Miksi sä vois tulla sillä, että moi, että mä oon Pekka. Mä oon Pekka, sä vaikutat mielenkiintoiselta tyypiltä, että mitä kuuluu ja kenen kanssa sä oot liikenteessä ja joo, että onpa hauskaa, että okei, sulla on tollanen vuorojorva, mä asun, okei, joo, no mä oon siis ollut ihan intohimoinen niinku sarjakuvafani pienet pitäen ja mulla on niinku kerättynä Conan Barbaren kaikki ensinumerot. En tiedä mistä tää nyt tulee, mutta tavallaan ei sillä lailla, että moikka, että niin, että sä meet sit täällä, katsopa, en mä viite sanoa sulle, että sä oot hyvän näköinen muija, että et sä katso ylpistä. What? Mitä sekoilet? Näitä tulee siis jonkin verran. Älä käpälöi. Älä koske. Ylipäätään kellään ei ole oikeutta koskea toiseen ihmiseen yhtään missään. Miten sellainen jotenkin normaali kanssakäyminen? Sellainen niin kuin sä olisit kalalla. Ja sit siihen viereen tulee kalastaa joku toinen ihminen. Mistä te juttelette? No onko tullut kalaa? Ja onpa täällä ihana päivä, tosi rauhallista. Ja mä voisin keittää tässä kuule yhdet kopposet kahvia, niin otatko myös? Joo, otan tosi mielelläni. Mut ei siellä kukaan sillä onko skireet siimoi meikäläinen naaraa sut niinku ison kuule tammukan sieltä kuule katoppa sitten. Ainakaan koskaan en ole tämmöstä tavannut kalareissuilla. No joo. Tiedä mistä se tulee. Onko se alkoholi? Onko se yökerho? Onko se missä niinku jotenkin lähtee vähän niinku käsistä? No joo. Just mietin esimerkiksi tuohon Tinder-profiilia, niin et sinnekin kun kirjoittaa sellaisen tekstin, joka on jotenkin aito ja rehellinen, niin se toimii mulle niinku tosi hyvin. Tai toimisi, jos olisin Tinderissä. Ja jos sä haluat jonkun mimmin kanssa siellä niinku höpötellä ja keskustella, niin ole pitkäjänteinen, ole kiinnostunut, kysy kysymyksiä, ole utelias. Joskus sellaisella niin sisukkuudellakin pääsee pitkälle, koska tosi moni vaan on sillä moi. Ja sit ei mitään. Nada. No moi vaan sullekin. Että mitäs asiaa herralla. Ja sit mun on pakko kyllä kertoa tästä vähän. Mä siis tosiaan teen OnlyFansia myös. Ja olen tehnyt tän nyt parisen vuotta tässä just tällä fetissin näkökulmalla, koska fetissit on hauskoja ja niitä on hauska päästä toteuttamaan. Ja voi tehdä ihmisille niin kuin asioita niin kuin virtuaalisesti, mitä he eivät sitten välttämättä muussa elämässään saa. Tai että mä oon ainakin niin leikkisä, että se on ihan superhauska. Mutta
sieltä. Ja ihan vaan sellainen, että joku Jorma from Widdu Alaköyliä tulee ehdottelee, että nähdäänkö tosi elämässä, niin sut saatetaan heittää sieltä helvattiin. Niin se on vähän raskasta. Mut joo, mennään vielä nopeasti tähän. Siis mun aiheet pomppii tällainen, että miten treffailet kasuaalisti siihen, että vittu seksityö. Mutta tällaista on. Ihmiset tekee myös jonkin verran seksityötä. Siis seksityötä tekeviä ihmisiä on Suomessa. Ja seksityön tekeminen ei ole millään tavalla kielletty. Parittaminen on kielletty. Ja mulla on siis ystäväpiirissäkin ihmisiä, jotka tekee seksityötä. Ja tekevät sitä siis rakkaudesta lajiin, eivätkä sen takia, että olisivat paritettuina tai kiinnitettyinä sänkyyn jollain fucking kaaleella tai minkään mafian toimesta tai mitään muutakaan. Tekevät siksi, koska haluavat tehdä ja ovat itse valinneet sen, ja se on tosi ok. Ja heitä varmasti pystyy kyllä löytämään, kun käyttää vähän järkeä ja googlea. Se ei ole mikään niinku mahdoton tehtävä näitä ihmisiä metsästä. Ja mä oon sitä mieltä, että seksityö on ammatti siinä niin kuin muiden ammattien joukossa. Enkä ajattele siitä mitään niin kuin sellaista, että se pitäisi olla jotenkin, tai että se olisi jotenkin huonompi ammatti, tai että se olisi jotenkin hävettävää, tai että se olisi jotain muuta semmoista voi, niin kauan kuin se on vapaaehtoista, kun sä teet sitä siitä halusta, että sä haluat tehdä sitä, go ahead. Sitä paitsi parhaimmillaan sillä saattaa olla todella positiivisia vaikutuksia ihmisiin, jotka ei välttämättä muuten saa seksiseuraa tai löydä seksiseuraa tai eivät saa toteutettuja omia mielihalujaan tai niin kun, eivät jotenkin vaan löydä sitä kanavaa purkaa sitä. Aika paljon tietenkin on ihmisiä, jotka elää parisuhteessa ja sitten käyvät purkamassa niin kun paineitaan seksityön ihmisillä. Jokainen vastatkoon itsestään ja omasta parisuhteestaan ja siitä, niin kuin, että miten sen kanssa elää, mutta olisi vaan niin paljon helpompaa, kun me kaikki pystyttäisiin olemaan rehellisiä siitä, mitä me halutaan ja mitä me toivotaan. Joo, semmonen pieni seksityöavautuminen tähän väliin. Ja jotenkin mä oon vaan niin sitä mieltä, että me ollaan hukattu tässä aikojen saatteessa se, että miten ihmiset niin kuin kohtaa toisia. Et me ollaan hukattu se semmoinen tapa kohdata toinen ihminen sellaisella niin kuin levelillä, että ilman niin kuin taka-ajatuksia. Totta kai, jos sä oot tietyn ikäinen, sä etsit kumppania, niin kyllähän siinä se taka-ajatuskin saattaa olla, että tästä voi tulla elämänkumppani minulle. Mutta jotenkin, että ei sitä pakko ensimmäisenä siihen tiskiin niin kuin hieroa, että munasarjani ulvovat ja nyt minua pitäisi siittää, jotta saan 5 lasta ennen kuin täytän 45. Tai toisinpäin. Et miksi me vaan voidaan olla jotenkin niin kuin ihmisiä toisillemme. Ja kemiakysymykset on myös semmosia haastavia, koska itse olen sellainen tyyppi, että mulla ei ole mitään kipinää toisen ihmisen kanssa, jos ei sitä kemiaa siinä välissä ole. Ja kemiaa on vaikea selittää, missä se tulee, sitä joko on tai ei. Ja huomioikaa, että mä ajattelen näin, tää on mun tapa nähdä maailmaa. On myös paljon ihmisiä, jotka näkevät aivan eri lailla maailman. Mutta mä tarvitsen lähtökohtaisesti sen kemian, jotta mä voin olla kiinnostunut siitä ihmisestä. On myös ihmisiä, jotka rakastuu sillä pikkuhiljaa. Niin kuin rakastuin parhaaseen ystävääni. Good for them. Mä en rakastu sille. Niin ne kemiakysymykset on tosi mielenkiintoisia, että mistä sitä on sitä kemiaa, että mikä se pieni juttu siellä on, joka tekee sen, että teidän välillä suihkii tähtisädetikkuvaloja. Ja ne on sellaisia juttuja, että niitä on tosi vaikea selittää, ja jos ei niitä oo, niin sit niitä ei vaan yksinkertaisesti oo. Again, tää on mun näkemys, on eri näkemyksiä. Ja sitä ei oikein pysty niinku hankkimaan. Sä voit hankkia sellaista, sä voit niinku muuttaa ja muokata sun persoonaa sillä lailla, että sä teet asioita, jotka muokkaa tai muuttaa sua ihmisenä semmoiseksi, että sun on parempi olla itsessäsi ja itsesi kanssa. Ja että sä voit hyvin. Silloin kun sä voit hyvin itsessäsi, niin silloin sä yleensä oot itse varma ja muokkaat sitä sun omaa energiaa ulospäin. Ja toisin sanoen, että jos sulla on taas joku low point tai hankalampi hetki menossa, niin silloin sä myös houkkaat ulospäin sitä semmoista niin kuin negatiivista. Jotenkin semmoista, mitä ihmiset kaihtaa. Se on jännä, miten se menee, jos on huono päivä, niin sit saattaa yhtäkkiä olla sillä lailla, että jaha, täällä mäppileissä yksin seinäruusuna. Mennään vipsuttelen kauan kiva. Huomiota
kirjoitettua itseään erinäisistäkin alhoista, mitä me ihmiset itsellemme luodaan. Koska pienillä jutuilla sä saat käännettyä päivän paremmaksi, käännettyä fiiliksen paremmaksi, mutta se vaatii työtä. Mutta mä oon oppinut käyttää niinku iteistä semmosena ihan semmosena supervoimana, että miten mä käännän itteni valoon. Ja mä teen sitä paljon myös työelämässä, että mä käännän ihmisiä valoon tarvittaessa. Konkreettisia juttuja, millä mä käännän ne. Mut joo, tän videon pointti on siis support my amazing Starsy ja support my amazing Ida, ASMR Ida. Koska I hear you ladies. Mäkin on joskus ollut 20-vuotias ja setämiehet ovat ahdistelleet. Okei, mä oon ollut 80-senttinen 20-vuotias, niin setämiehet on kyllä vähän vähän ahdistelleet. Mut mua on aina suojannutkin tää mun koko. Ja se, että mä oon aika rääväsuinen tai aika suora. Ja jos sä oot yhtään mukava, niin se heti tulkitaan väärin. Tuo on minulle mukava, nyt minä laitan sille dickpikin. Älkää laittako niitä dickpikkiä. Onneksi ne on nykyään niin kuin, rikoslaskiin määritelty dickpikkien lähettäminen, not okay. Mut se mikä on hauskaa, nopeasti vielä sanon tämän, että OnlyFansin puolellakin niin ihmiset kysyy aina luvan, että saanko lähettää sinulle tämmöistä kuvamateriaalia, joka saattaa survoutua silmäkalvoillesi ja jäädä sinne pyörimään. Mutta se on mun mielestä tosi korrektia, että aina pitää kysyä lupaa, että saanko lähettää sinulle tällaisia kuvia vai ei vai joo. Lähtökohta, älä lähetä. Luultavasti se ei halua se vastaanottaja sitä. Käytä järkeä, kannattaako laittaa dickpikkejä yhtään mihinkään. Pussimikit on varmaan kyllä aikaa vähemmistössä. Tai voisin kuvitella, että maailmassa on aika paljon enemmän dickpikkejä lähetetty kuin pussipikkejä. Voisin kuvitella. Mutta ei, saatan myös julmasti yleistä. Mutta hei, ihanat ASMR-muijat. You can do it. Delli vaan ja estoo päälle, jos sieltä tulee tommosia jotain ihme